Morjesta vaan! Tervetuloa uuden videon pariin ja niinku takaa ehkä näkyy, niin hommat Red Bull Rautaratsu pyörän kanssa on aloitettu ja lähdetään katsomaan vähän millainen retki tästä saadaan aikaiseksi. Tässä Red Bull Rautaratsu-kilpailussa on kyse siitä, eli että täytyy päästä tandempyörällä läpi esterata, mikä rakennetaan Turun jokirantaan. Kisa on järjestetty kerran aikaisemmin Hollannissa viime kesänä ja nyt se tulee Suomen Turkuun. Sen jälkeen menee sitten vielä Ruotsiin ja uudestaan Hollantiin. Ja me ollaan mukaan tässä Turun osakilpailussa. Kärsämäen koheltajat on meidän tiimin nimi ja me ollaan tämmönen veljeskaksikko Turusta. Nyt kun hommat on saatu käyntiin, niin aika esitellä ketä meidän tiimiin kuuluu. Eli kuskina tulee olemaan minä, Santtu. Sitten lisäksi akukuskina on sitten Kelipeltä Samu, toimii myös rälläkkämiehenä tällä hetkellä. Ja kisainsinöörinä toimii sitten meidän isä Marko, niin on kolme hengen tiimi, joka saadaan tää pyöräpaketti. Jos nopeasti meidän suunnitelmasta. No tässä nyt leikattiin takahäkki pois, mihin sä laitat sen? Takahäkki veke. Ja siihen olisi tarkoitus nyt sit hitsata toinen pyörä kiinni. Joo, eli tarkoitus oli hitsata toi äsken nähty etuosa tämän kyseisen pyörän. Eli tästä rälkäydä tää poikki ja sit liittää se tähän eteen. Ja sit kun ne on saatu, niin sit siirrytään liittämään siihen näitä motocrossipyörän katteja. Eli etumaiseen tulee tietysti kans ja sitten tähän takimaiseen myöskin. Eli semmonen projekti. No niin. Se on rikki. Mikä siinä rikki? No sitten jäi tonne sisälle. Mikä se oli? Se oli sulanut. Se oli sulanut, se on laittanut tätä puskea. Se on niinku palannut sinne kiinni. Tänne, en tiedä mitä. Noniin. Nyt siinä on se takaosa. Eli niin sit ketjut laitetaan. Mitä sit tehdään? Sitten täytyisi vetää tosta poikki ja mä voisin leikata noin korvakki pois tuolta. Ei satuta ittees niihin ja toi poikki tuolta ja se on vähän juttuja. No niin, nyt on rälläköinnit saatu suoritettua ja olisi aika aloittaa hitsaaminen. Mites kisainsinööri, jännittääkö sitä hitsaaminen? Joo. En oo hitsannut 5 vuoteen. Ja nyt taas? En tämmöstä. Oho. Pidä semmoisesti kovin kiinni. Joo. Onko se vielä hyvä? Mä en tiedä. Näyttää ainakin ihan hyvältä täältä. Se on jotenkin suora. On se. Ai saatana. Pystyykö nää? Millainen tuli ekasta? Liikistä. Oho, tuli vähän lähelle. Se on ihan vinossa. Tonneksi tää antaa periksi. Nyt sen voi suoristaa. Ei sen niin saatana suora tarvi ollakaan. Se nyt on aika hyvä. No ei. Ei. Kuskit on muutenkin vähän vinksallaan, niin ei se haittaa se pyörä vimppaa. On se aika suorassa. On se aika hyvä näköinen. Villi.
No niin. Nyt se näyttää, että se on irti tosta. Tapahtuisiko se jotain? Tosta sitten katsoo, miltä se voisi näyttää. Tandemi. Uhu! Vaikuttaa hyvältä. Kyllä se kyllä oikeesti on kyllä todella suora. Ihan oikeesti. Se näyttää. En mä tiedä saako sitä ton paremmin. Niin, saako sitä paremmaksi? Kannattaa Niin. ruveta nähdä oikein vaivaa ja Niin. mittaamaan. Mä vaan mietin, että pitäisikö nuo ihan kato. Me täytyy ruveta näitä vissiin tekemään niinku ammatikseen näitä niinku Tandemipyöriä. tandemin pyörän runkoja. Sitten jengi saa itse koristella, että miten ne sitten tekee. Tämä meni siis täysin, ei nyt voi sanoa vahingossa, mutta siis niinku taidolla. Kyllä kohtuu suorakin tosta. Oho! Meni läpi. No ei se mitään. No niin, ensimmäinen rakennuspäivä on takaa ja saatiin me siitä aika valmis. 2 pyörää on yhdistetty ja ketjut ja hienot ketjun kiristyspatentit sun muut. Mitä kakkoskuski on mieltä? Keskinkertaisesti lähdettiin hakemaan prima ukka tulemaan vaan. Mitä meidän kilpailuinsinööri? Ihan hieno. Viekö sanan loput siihen, niin sit kaikki on hyvin. Jarru puuttuu ja vähän vaatii suunnittelua. Jarrut ja Mitä? katteet ja... Joo, ja et sä heiluta sitten mun penkkiä koko ajan. Niin, Silti täytyy keksii vähän jotain. keksiä tuon tangolla vielä joku parempi paikka. Tästä on hyvä jatkaa. Onko raskas polkea? Ei. Näyttää aika hyvältä. Sitten kaikki menee. Nyt menee kato. Ota sen jalan!